Älä lyö kiistä, se on paskana. Ei tänne saatana ketään tuu. Ruvetaanko kaksin aloittelee? Yhdistyksen sihteerin ominaisuudessa ojennan täten vuoden larakuskipalkinnon. Se saatana taas kumillinen. Oo. Tää on tää tonni 200 aika paljon pienemmän näköinenkin kuin toi 1,5. Oot sä tän kunnossa kuitenkin? Tämä saatana mihinkä pääsi. Sitä pitäis tää ohjelmaakin keksiä. Eiks me littaa yleensä on mennyt? Saatana kaksisti. Kyllä sitä voimassa jaksaa. Ainakaan saatana tonne sohjoon lähde juoksee. Kauppinen. Niin. Tää homma syö kyllä miestä rotan lailla. Niin syö. On aika väsynyt jo tähän kerhotoimintaan. Niin on mäkin. Enakko ensi vuonna tullut? Totta kai. Tää katkaisee kevään aika mukavasti. Mihinkä se on nyt? Mä lähden kotiin! Mä kistellään.